Wait. Tässä on kota. Huppari. Huppari sieltä. No niin, hyvä. Hyö! Polvi jatka maan. Uudestaan! Hyvä jäänyt polvi valmiin. Hyö! Jussi, jää se kulma. Hyvä, hyvä. Aina päällä, rauhoita! Rauhoita! Pidä hetki. Pidä hetki. Just noin, just noin. Sitten vähän polveen päälle, rupeat kymppiin mounttiin. Varas täyttää taas maan. Just, pidät sen päälle. Lähet pistää polveen vaan. Levität kädet ajoissa. Ne kädet sinne ollaan käänty. Käänny vaan jännä. Varo kiljetin. Käänny vaan. Hyvä. Ja nyt taistelen niitten käsi. Kierrä. Ei oo nähätä. Kierrä. Käänny, käänny. Päälle, päälle. Puukit sisään. Puukit sisään. Kiristä vaan! Kiristä vaan! Nyt! Kiristä vaan! Kaulat nyt käsin. Älä haputa käsin. Käsimattu on Jussi, mene selkää! Kiinni sieltä. Kaulaa käsimattuun. Nos pari. Yritä kääntyy päälle vaan. Mene selkää vaan. Yritä kääntyy vaardi. Hyvä, lähtee irti. Lähtee. Tuu taaksepäin vaan. Tava, kiinni, kiinni! Paino alhaalla. Paino alhaalla. Paino alhaalla koko ajan. Eihän tää. Paino alhaalla. Laitetaan. Nyt kippaat sen yli. Paino päälle vaan. Paino päälle, hyvä. Päällä. Reilusti vaan. Ei tuu siitä enää. Nyt lähdet. Vasen jalka päähän kiinni. Ota pois sen päälle. Hyvä. Käänny vaan. Käänny vaan. Just mitä treenat. Syönä vaan syvemmän. Niin kuin mukana. Niin kuin mukana. Niin kuin mukana. Paina omaa käsi alas. Kyynelpää kiinni kroppaan. Oma kyynelpää kiinni kroppaan. Oikein kyynärä sinne kroppaan. Pidät sen siellä. Pidät sen siellä vaan. Pidät sen tätä siellä. Töitä vaan. Pidät kiinni vaan sille, että se kun käsi painaa sitä kaverin kättä. Oma kyynärpää kiinni kroppaan. Oma kyynärpää kiinni kroppaan vaan. Nyt kunno... Pidä vaan kiinni! Nyt jalkojen varoja! Jussi, jalkojen varoja, hyvä! Rauhoita! Guardi nyt! Ohi! Halt guardi vahingot! Hyvä! Lähet kaivasta underhookki, hyvä! Sitä miten reenattiin? Kaiva se käsi sinne kainolaan. Tuosta mitä sä teet? Painostat! Kaiva käsi sinne jalalle. Kaiva vaan käsi, hyvä! Pidät sen lantiosin sivuun. Toinenkin jalka. Vedä se kaari nyt kunnolla. Oikea jalka pois sieltä välistä. Aikaa on valtilla. Nouse, kun taas nouse.
Köysiin vasta ja pysty. Kainalo haltuu. Silander Hulkin, nouse ylös. Kainalo haltuu just. Nouse ylös. Hyvä. Hyvä. Ja heti anna polveen vaan. Hyvä, nyt kiinni. Kassi, olkapää. Kassi, vasen käsi sinne Under Hulkiksi ja lähdet tekemään töitä. Vähän on liian ylhäällä olkapää. Vähän on liian ylhäällä. Just sieltä lähdet, nyt lähdet hokeen. Nyt tulee hyvin painetta. Kassi, vasen käsi sinne Under Hulkiksi. Se liukuu. Ja Anne, vasen käsi Under Hulkki. Sinne. Se kyljelle ja lähdet taas. Haittaa kassi käsi. Tätä on reenattus. 30 senttiä. Nyt on Janne pakko tehdä töitä. Olkapää yli. Kädet itelle. Tää lopetuksiin. Kädet itelle. Kyynärpäät sinne sisään. Kyynärpäät tälle sisälle. Sinne. Pidät sen käden kiinni ja haet lopetuksen. Pystiä. Loppuun asti. Katso sen jalan nosti. Loppuun asti. Nousi vasen soi täyttä. Täysin päälle, loppuun asti. Yönnit vaan jää. Kokeile, jos nousee jalka. Aika. Voit tehdä pisteen, viisikulman.